No niin, 4. päivä ja nähtävästi olemme menossa jonnekin Kiinaan, maybe, I don't know. Tää näette jotain kiinalaisen rakennuksen katolta, mut en mä tiedä. Sinistä taikaa. Ja pukki on päässyt johonkin välitilaa. Okei, tää on tosi trippaavaa ja miksi tuolla on helikopteri? Sinne meni jonkun muksun mahdollinen lelu. Mut ei se haittaa, kun meidän pukilla ei ole moraalia. Mikä moraa. Die bitch. No voit sä nyt hampua sen. Pukki, use your killing skills. Tämä on ansa. Onko tämä jokin ansa? No on, herra Jeesus. Joka pukkinakin tunnetaan, herra Jumala. Joker die. Liukuhihna. No niin, pukki. Karistetaan ne kilot jouluun varten, että jaksetaan sit mennä maailman ympäri yhdessä tunnissa. Kattokaa tota pedaria. Miksi muuten siinä edellisessä kentässä ei ollut sitä hiiripedaria? Okei, mä tulen! Tuus mä nyt laihana sieltä, missä mä oon lelu. Pukki, älä vie sitä. Joo. Dydydydy. Voi herra, Jesus. Tässä näemme tallennuksen tärkeän pointin. Ja takaisin juoksun matolle. No niin. Haa, sain sen. Enkä edes itseäni tapattanut tuossa jokerin eessä. Ui. Okei. Okay. Wow! Se on niin paha lagi, että meinaa melkein itsekin. Voidaan huonosti. Mut noi jokerit on kyllä aika mitään sanomattomia vastuksia tällaiseen peliin. Checkpoint. Miksi tästä tuli yhtäkkiä Aladdin? I don't know. Noniin Aladdin, minä tulen sinun luoksesi. Keitäpäs minulle kuppi kahvia. Tää on kahvia, meistähän tulee saatana, jos me juodaan kahvia. Annat minä vaikka sitä sinun arabialaista töötäsi! Kato se, sehän hyppii tänne päin. Mä luulen, että ne vaan menee paikalle, mut onko se vähän typerää, jos ne ei liikus. Tähän peliin on kyllä tungettu kaikki mahdolliset ihmeet. Tää on mehän ollaan vasta 4. päivässä, et eihän sitä tiedä, mitä kaikkea hullua shittia tännekin on tungettu ihan vain sen takia, koska tämä on niin... ...ding-ding-ding autopeli. Voisimme jo päästä maaliin. Tää kenttä alkaa käydä vähän, mikä toi jo, kattila. Olisiko toi, ei se olisi jatkanut matkaansa. Onko se nyt luopunut kokonaan noista pommeista ja siirtynyt noihin jokereihin? Okei. Okay. Mä olisinkin voinut tappaa to. No okei, okay, mennään sitä maaliin. Eikä mun ehditä sitä pelleä. Huomenna taas.